Tervetuloa Valmeri ja FIFA 14 Ultimate Teamin pariin. Viime kerralla kun oltiin FIFA parissa, niin oli Pink Slip haastetta Aisto HD:tä vastaan. Ja huonostihan siinä kävi siinä mielessä, että Jaja Ture tai jengi saatu. Mutta vastineeksi saatiin sit mukavasti promota kaverin kanavaa. Ja mitä nyt kattelin, niin oli sinne ainakin tullut ihan mukavasti lisää tilaa. Ja siitä mitä oli siellä ennen tota haastetta, että mukava moni teistä kävi sit kuitenkin ainakin katsomassa. Mut se peli sai mut kyllä miettimään, että mitä mulla on niinku pelissä semmoista muutettavaa, mitä mun täytyy yrittää kehittää todella paljon, niin ainakin itelle tuntui, kun mä kattelin niitä highlightteja jälkikäteen, katsellaan niitä omia videoita ja katsoin totta kai sitten Aisto HD:kin version siitä, niin huomasin, että tulee kyllä niinku varsinkin sit tiukoissa paikoissa niin pakotettua sitä omaa peliä, niin kun yritetään pelaa väkisin eteenpäin, vaikka olisi ihan hyvä välillä vaan pitää palloa ja rauhoittaa se oma peli. Ja kyllä mä välillä muistankin tehdä sitä, ei mennäkään vielä nyt etsimään, mutta siis muistan välillä tehdä sitä, että rauhoittaa peliä, mutta yleensä se menee vähän semmoisiksi hätäilyksiä ja innostuu hyökkäämään varsinkin tiukoissa paikoissa. Mutta katsotaan nyt, jos tässä online seasonsissa saisi pikkasen tätä hommaa rauhoitettua. Vitosdivariin mennään ja nyt kokeillaan 4-1-2-1-2. Elikkä kahta kärkeä, mutta ei sitä kolmen alakertaa. Se ei oikein sovi mulle. Mä huomasin tossa mitä testailin. Katsotaan miten me käy meidän vitosdivarimatkan. Ai niin, ja siitäkin sanottiin samalla kun opponentti karkaa, niin sanottiin, että miksi mä en niinku käytä fitnesskortteja. Joo, totta kai sitä voisi investoida fitnesskortteihin, laittaa rahaa niihin kiinni, mutta toisaalta mä tykkään, kun mä nyt oon kerran rakentanut laajan squadin, niin miksi mä nyt en antaisi hyvin monelle mahdollisuutta vähän tässä päästä niinku pelaamaan ja näyttämään, että mihin ne pystyy. Ja täältä tulee reitti 81, chemistry 100, Bundesliga-tiimi ja informeja siellä. Jungikin on saanut informi, se on kyllä mennyt täysin ohi tota Veskaa, mä en tiedä kuka se on, mutta se on kumminkin Inform Veska. Ja sit siellä on kovia tyyppejä, on Boateng, on Aubameyang, on Huntelaar, Perisic. Boateng leppäkkinä on pikkasen outo, mutta kyllä sillä varmaan peisiä ainakin koko riittää puolustuspelaamiseen siellä. Menettää, ottaa pallon takas, hyvä. Mutta Livo. Pelaa Vucinic, Mirko Vucinic pommita sinne, mutta loistavasti ottaa toi Schäfer. Mä en tiennyt edes tästä kaverista, tää Schäfer, miten se kuuluu sanokkaan sitten, mutta hyvä torjunta. Ai. Panapas Mirkola tää tonne sisään. Mirkola vipataan keskitys sinne, mutta ei pääse Gomez pallolle. Bonaventura. Herva. Nyt on Vucinic. Bonaventura. Nyt crossia vaan. Gomez tulee karmeeta! Mitä tapahtuu? Se on karmeeta, mitä siellä tapahtuu, mutta nyt keskitellään ja herran jestas, mikä volley sieltä lähtee. Mä en oo ikinä nähnyt tommosta, siis tai mä en oo ainakaan itse tehnyt, oon mä nyt nähnyt, kun joku vähän parempi kuin minä tekee. Aivan järkyttävä volley, tota ei siis kukaan ota kiinni. Oi. Kandrevaa nyt mene, Kandrevaa syötä pystyy. Vucinic. Rauha, loistava rauhoitus, upea rauhoitus, Gomez, nyt palloon. Ammu tohi sitten. Muuten hyvä Mario, mutta ohi meni. Loistava rauhoitus Vucinicilta. Ton takia mä sit tykkään sit, vaikka se tuntuu aika flekulta siellä. Bonaventura. Montolivo syötä. Mitä sä teit? Sä et syöttänyt. De Rossi vetää alanurkkaa. Ei se haittaa, että Montolivo ei syöttänyt. Pallo tulee De Rossille sieltä. Alueelta ja De Rossi paukuttaa sinne alanurkkaan. Näin se on. Ei ollut mikään hyvä peli kummaltakaan, aika huonoa avauspelaamista. No tän avauspelaaminen on ollut aivan nollissa, mutta meikäläisenkin pelaaminen on ollut vähän heikko avauspelin suunnalta. Nyt Montolivo! Ja loistava torjunta Schäferiltä. Nyt pääsee Pierre-Emerick. Pierre-Emerick koittaa konstantin, mitä tekee Pierre-Emerick, nostaa sinne
Siellä on paikka ja siitä pääsee kaveri hyvin kuittaamaan. Se on ihan hyvä maali. Hyvin Huntelaro just oikealla tonteella siellä pistääkseen ton sisään. Ja näin tästä tulikin taas asteen verran jännittävämpää. Nyt jätkät sovitaan, että ei aloiteta tätä järkyttävää muppeltamista. Nyt ei saa alkaa tekemään mitään paniikkiratkaisuja. Vaan syötetään Vucinic sinne. Maalipaikka ja Vucinic pistää varmaan maalin. Oi, nyt ei aleta mupeltamaan mitään, vaan tehdään se. Oi, eikö se vähän onnellakin? Siis miten tää kaveri puolustaa? Eihän tää puolusta ollenkaan. Eihän tää jätkä puolusta ollenkaan enää. Mitä tää tekee nyt? Ei tosta voi enää vitosdivarissa saada mennä läpi. Onks tää niin pelkästään tuolla Aubameyangilla? Kattokaa nyt, eihän tää on hieno maali, mut siis tota uusintaa, niin kattokaa tota puolustamista. Mitä se meinaa? Siis en mäkään, vaikka mä oon surkea puolustaja, niin edes mä en vetele yleensä tommosia. No nyt mä just päästin pallon tosta pelaajien jalkojen välistä, mut niinku toi on ihan käsittämätöntä puolustamista. Näin se käy. Mitä tää oli? 4-1, herranen aika. Varmaan isoin voitto pitkään aikaa ja vitosdivarissa. No ei, okei, en mä väitä, että täällä vitosdivarissa on nykyään ne kaikista kovimmat, että ei missään nimessä, mutta ethän sä voi, miten sä oot päässyt tänne? Kattokaa noita statseja. Okei, no se veti kyllä kaikki niinku vetonsa kohti maalia, ihan jees, meikäläinen tuhlas paljonkin vetoja ohi. 11 vetoa, 6 kohti maaliin. Pallo opi, niin meikäläinen ylivoimaisesti enemmän ja no, ja syöttöprosentti tolla jätkällä 52. Huhhuh. Mut niinku, en tiedä. Ihan kummallisesti meni se peli sit tos. Kun mä sain ne pari maaliin, niin se meni jotenkin ihan lukkoon toi jämppä. 82 reittin kemistri 100. Ja Premier League-tiimiä, siis nää Premier League-tiimit on kyllä näytään niin inhottavaa, siis silleen että tossakin on De Bruyne, Sturridge ja Jovetic. Ja sit vielä Javi Garcia, joka tässä pelissä on aivan uskomaton puolustava keskikenttä, niin. Joo. No en tiedä, olisiko tossa topparipariis. Olisiko Lescott jonkunnäköinen iskupaikka, mutta kokeillaan miten käy. Palotelli on nyt menossa. Kokeillaan palotelli, mutta ei palotelli saa. Syöttö. Sergi, pistä sisään. Mitä? Se sukeltaa siihen vielä. Ei tää nyt voinut mennä, hei näin. Mä olin keskellä ja mä vedin päin Tsehiä siinä. Ei ole mahdollista nyt Valmeri tehdä näin. Bruno ohittaa siellä kaikkia. Karmea tykki. Siitä tultiin De Rossista ohi niin, että heilahti, kun mä arvioin sen tilanteen väärin ja se ylipelasi ja se tuli niinku täysin vapaaseen vetopaikkaan siitä ja Marketti on mies paikallaan. Kestetäänkö De Bruyne kulma? Ei kyllä nyt kestetä, mutta Marketti sen kestää onneksi vielä. Minä täällä Alisara, mene, pidä pallo, ei pysy ihan hallussa. Ei ihan pysynyt pallo hallussa siinä. Nyt kaveri rakentaa rauhassa, Patti väliin, hyvä. Jetsi, nopeasti. Palotelli ampuu ja loistava Tsehin torjunta. Voi. Sitten Pirlo, kama on nyt semmonen. Nyt mä kyllä mokasin tuona aivan 100-0. Siitä saadaan jatkoja, oi. Sormi vähän niinku lipestä ja jäin painaa sitä pikkasen liian kauan sitä voimanappia. Palotelli ei saa jatkettua siitä. Tsertsi, oi mitä sä jätät? Mene Tsertsi, nyt Alessio, puolustusvirhe ja Alessio tulee. Ensin Alessio jättää pelaamatta tilanteen ja sitten se tarjoaa mulle lahjaa. Valmerilla käy joulu. Kattokaa, ei. Mitä? Miks sä käännyt tossa? Tosta vaan pallo pois. Ja niin täysin kun lähtee, pallo pois. Niin tossa kannattaa toimia, ei tossa ollut mitään järkeä mitä toi yritti. Nyt Elsa Ravi haastaa Lennonin. Siellä tullaan kikka. Sitten keskitys. Siellä on Balotelli volleista tolppaan. Voi. Uutta paikkaa Tsertsi, älä siitä vedä. Nyt pallo on vaan keskelle. Sieltä tulee Dinatalle pusku. Miten mä menen sen sählä, että maalipaikka aivan käsittämättömällä tavalla, mutta en sählännyt.
Ja kuten olette huomannut, niin on ruvennut kyllä nyt itsekin joutuu myöntämään laskeutumaan korkean hevosini selästä ja ajoittain käyttämään jopa noita keskityksiä, koska eihän sulla, jos sulla on keskityspaikka, niin eihän sulla mitään järkeä jättää keskittämättä sen takia, että en mä voi keskittää, kun se näyttää pahalta, jos mä teen puskumaali. Että kyllähän, että jos on paikka keskittää, niin kyllähän sä sen teet, koska kuitenkin näitä pelejä pelataan sen takia, okei, osittain, tai tietenkin, että nautitaan pelaamista ja että on hauskaa pelata eikä tehdä koko ajan samaa juttua, mutta kyllähän näitä pelataan voittaakseen. Tämäkin pelaa voittaakseen, kun Marketti estää sen yritykset. Marketti on nyt taas vaihteeksi tänään ollut liekeissä, se on ollutkin vähän surkeampia pelejä tuossa takana, niin nyt on hienoa peliä, kyllä täytyy sanoa. Ei onnistunut, mutta ei sen tarvinnutkaan onnistua nimittäin. Meikäläinen voittaa. Ja tänään meillä on valitettavasti aikaa vain kahteen otteluun, mutta ajattelin, että kuvataan nyt, kun on fiilistä kuvata. Ja molemmista saadaan voitto. Kunhan nyt ei tule mitään Disconnect-juttuja, mitä on viime päivinä kyllä tullut ihan liikaa. Ei tuu Disconnectia näin. Tosin taitaa vaikuttaa noin Disconnectit aika pahasti tuohon mun coinsisaldoon näistä peleistä, mutta ei paha. 4 peliä aikaa nyt ottaa mestaruus. Kyllä se on ihan mahdollista. Mutta kiitoksia kun katsot tätä jaksoa ja nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Moi moi!